voi ajatella, nuorin on ollut 18. Elipä, niin, ja sitten vanhin on ollut 46, joka on elänyt sitten vielä ilmeisesti, kun on haavoittunut, niin vielä sitten sen jälkeen niin monta vuotta. Tässä on 116 kiveä, joka ja kolme on haudattu sitten sukuhautaan jonnekin tänne varmaan Nevijärvelle tai jonnekin muualle, mutta tässä on 116 ja kolme muualla. Tätä minä olen hoitanut 10 vuotta vapaaehtoistyönä tätä sankarihautaa. Niin kauan kun olen luottamushenkilönä, niin olen ajatellut tehdä tätä työtä vapaaehtoistyönä. Ja nyt mulla on 11 vuosi menossa luottamushenkilönä, että ei kun 13 vuosi. Että katsotaan nyt sitten, jatkanko vielä eteenpäin. Kun mun isän velje ja äitin veljet on tässä. Äitin veli on tässä ja mun isän veli on tässä. Ja se oli niille hyvin tärkeä tämä sodassa kaatuneiden perinne. Ja sitä minä nyt tietysti ajattelin, että mä jatkan niin kauan kuin mun luottamushenkilönä, niin hoidan tätä. Ja sitten katsotaan jatkoa eteenpäin, mutta nämä on justiin nämä kaksi, jotka on hyvin läheisiä. Siinä on äidin veli ja ne on kaatunut samana päivänä, 19. päivää. Niitä oli 13 evijärveläistä, jotka meni tämä sama päivä, kaatui samassa tuon sama ja tuossa on sama ja tuossa on sama ja tuossa on sama. Täällä on tämmönen luukku, jonne ennen on laitettu rahaa, tiputettu, ja tuossa on, että joka köyhää armahtaa, hän lainaa herralle. Ja tämän on pittipoika, eli Lahdesta Lahenkylän veistänyt. Tämä oli ennen tuossa kiviajan vieressä, mutta sitten todettiin, että se ei ole hyvä paikka. Ja nyt tämä on ollut muutaman vuoden tässä paikalla. Mä olin näyttelyssäkin tuolla muutama vuosi, niitä vietiin näyttelyyn ja tämäkin oli siellä mukana. Nyt voin sanoa sillä lailla, että huolestuttava tilanne, kun väki vähenee koko ajan. Jotain vähän yli 2000 henkeä on Nevijärvellä enää väkeä, että se askarruttaa erittäin paljon, että pitäisi saada nuoria tänne jäämään ja heille työtä, niin silloin saataisiin kuntaan veroäyriä, verorahoja ja samoin seurakuntaan, että ne on kyllä huolestuttavia aiheita tänä päivänä. Väki kato pieniä tällä hetkellä, että saa aina ajatella, että kuinka kauan saadaan olla itsenäinen seurakunta ja itsenäinen kunta. Se on aika suuri asia tällä hetkellä. Muuten täällä on hyvä asua, puhdas luonto ja kaikkea muuta, harrastuksia on monenlaisia. Kunta on järjestänyt kaikenlaisia harrastuksia nuorille ja lapsille ja sillä lailla. Tämä on Evijärven luterilainen kirkko. Tämä on ollut tässä valmistunut vuonna 1760 ja mä oon täällä, kun mä oon koulut käynyt, niin aina keväällä ja syksyllä on aloitettu ja lopetettu koulu täällä Jumalan palveluksella Herran huoneessa. Tämä on ollut oikein tärkeä Evijärven ihmisille tämä kirkko ja täällä on opetettu ja jaettu Jumalan sanaa ja täällä on ihmisiä kastettu ja täällä on ollut häitä ja hautajaisia ja tämä on ollut todella tärkeä Evijärven kulttuurille ja kristilliselle uskolle tämä kirkko. No se on tänne istumapaikkojahan täällä tällä hetkellä, kun on tehty tämä remontti, niin tuonne alaosaan on otettu vähän penkkejä pois, että se on semmoinen reilu 400 istumapaikkaa on täällä tällä hetkellä. Remontti on tehty muistaakseni vuonna 1992 tehty, nämä sisävessat tehty ja lastenhoitohuone ja morsiushuone tuonne. Ja urut on uusittu vuonna 1996. On ihan uudet urut laitettu, 18 äänikertaa, ne on tanskalaiset urut. Ja sitten tuo
krusifiuksen kuva tuolla on saman tekemä kuin tuo pittipoika oli Erkkilahden tekemä tuo krusifius tuolla edessä. 1992 vuonna täällä uusittiin paljon noita alttaripöydät uusittiin ja silloin en ollut kuvioissa mukana luottamushenkilönä, mutta niin kuin näkyy, niin kyllä täällä paljon uutta on tehty. Ja täällä on joka sunnuntai Jumalan palvelus ja hautajaisihan täällä tietysti, kun pois nukkuneita on paljon, niin siunataan kirkossa. Ja sitten on lauluiltoja kesällä, semmoisia urkuviikko meillä on ollut. En ole ihan varma, tuleeko tänä kesänä, mutta monena kesänä on ollut niin sanottu urkuviikko. Eli on monenlaisia esiintyjiä tänne kirkkoon tullut. Ja sitten tuo laiva tuolla on kirkkolaiva. Se on restauroitu Jouni Harju Kristiinan kaupungista. On restauroinut sen uudestaan. Siitä on aikaa. Taitaapa olla 12 vuotta. Ne on merimiehiä, kun ne on mennyt Amerikkaan, niillä on tullut suuri hätä ja sitten on hukkuneita paljon, niin se on oikeastaan sellainen perinne kirkoissa ja niin kuin se osoittaa tuonne alttarin päin tuo laivan keula, eli tavallaan niin kuin mennään lähelle Kristusta ja ollaan Kristuksen armoilla silloin, kun ollaan veden varassa. Kyllä usko merkitsee minulle erittäin paljon ja se johtuu nimenomaan siitä, että kun sitä surua on ollut omassa perheessä niin paljon, niin kyllähän se aina puhuttaa toisella lailla. Ja se on sellainen sisäinen rauha tulee silloin itselle, kun on kumminkin Jumalan lähellä. Kirkkoon kuuluu kyllä jäseniä pari tuhatta, voi olla, tai 2100 jotain, ja seurakunnan väki tai koko kunnan väkiluku on siinä, olisiko 2500. Että aika suuri osa kuuluu tähän evankeliseen kirkkoon. Onhan meillä myöskin helluntaiseurakunta, johon kuuluu kanssa paljon jäseniä. No, tällä hetkellä väkimäärä on kyllä pienentynyt. Kirkossa väkimäärä on pienentynyt ja se on kyllä varmaan ihan valtakunnallinen juttu, että väki ei käy kirkossa niin paljon kuin muutama vuosi sitten. Että nuori polvi ei ole niin aktiivisia käymään kirkossa kuin vanhempi väki, mutta en osannut sanoa keskiarvo vuosi. Muistaakseni meillä oli, jos muistan oikein tilinpäätöksestä, niin jotain 670 keskimäärin vuodessa kävijämäärä kirkossa, kun laskee kaikki mukaan. Mutta vähennyt on väki kirkosta, etteivät käy joka sunnuntai kirkossa. Silloin, jos on suurempia tapahtumia tai jotain, niin sitten tulee enemmän väkeä, mutta jouluaatto on sellainen, joka kerää väkeä ja pääsiäis kiiras torstai on yksi toinen juttu, joka kerää paljon väkeä. Tervetuloa Evijärven leirintäalueelle, Sillankorvan leirintäalueelle. Täällä me pyöritetään perheyritystä miehen kanssa ja lasten kanssa. Meillä on täällä leirintäalueella 55 autopaikkaa ja 7 mökkiä. Ja kesäisin täällä käy hyvin paljon porukkaa. Evijärvi kun on aika suosittu sen takia, koska se on aika kalainen järvi. Ja meillä on myös yli 100 saarta täällä Evijärvessä. Se on aika hyvä nähtävyys pieneksi järveksi. Tässä vielä meillä on hieno uimaranta, joka on erittäin lapsiystävällinen. Meillä on rantasauna täällä. Meillä on vastavalmistuneet remontoidut tilat. Ja erittäin ystävällinen henkilökunta. Mitä tässä voi muuta sanoa?
Venäläisiä turisteja saisi käydä enemmän, käyvät kyllä. Saksalaisia käy kaikista eniten varmasti meillä, jonkin verran ruotsalaisia. Ja joo, suurin osa on suomalaisia turisteja. Itse asiassa venäläisiä oli juuri Ruotsista, tulleita venäläisiä olivat juuri viikonloppua täällä viettämässä, kyllä. Обычно едут куда-нибудь и или остаются, потому что собираются в Power Park. А он отсюда 30 минут. И это очень близко. И они сюда останавливаются и потом играют с детьми там Power Park'е и приезжают потом обратно. И, допустим, пару ночи они у нас здесь ночуют всегда. А так ne on niitä, jotka menee matkalla pohjoiseen, ja sitten pysähtyy tässä lepäämään. Et suurin osa on sellaisia. Конечно, когда на маршруте в Норвегию, можно к нам остаться ночевать. Мы пытаемся, как сказать, mainostaa, рекламировать, что мы говорим и здесь и по-русски, по-шведски, по-английски и по-шведски. Так что нам и русские очень русские туристы очень tervetulleita. Tak. Saksalaisia käy kyllä, joo, että nytkin tällä kesällä on jo ehtinyt käydä ja varsinkin saksalaisia pyöräilijöitä, jotka joo, telttailee. Joo. Että semmosia kyllä. Silloin kun mä olin 70-luvulla nuori poika, niin täällä kävi silloin jo saksalaisia. Mä joo. Ollut, että ne ei enää käy täällä, mutta mielenkiintoista, että niitä käy edelleen. Käy. Viime kesänä oli niin, että kun katsoin ikkunasta, kun kuulin, että okei, että nyt tulee moottoriajoneuvoja pihaa, no. Ja katsoin ikkunasta, mulla oli 3 letka tässä, asuntovaunuletka, kaikki Saksan rekisterissä, niin kyllä siinä joutui vähän miettimään, että hetkonen, miten puhuttiinkaan englantia? Niin sä et puhu saksaa. Mä en puhu saksaa ollenkaan, ja mulla on sitten taas, kun mä oon 17 vuotta asunut Pietarsaaressa, niin joo. Mulla tahtoo kääntyä automaattisesti, luulisin, että venäjäksi, mutta kun kääntyy ruotsiksi. Joo. Niin sitten se ruotsi ja englanti menee niin kuin, että mun pitää aina vähän niin kuin miettiä, että mitenkä sitä puhuttiinkaan. Ja sitten kun yhtäkkiä tulee se tilanne eteen, niin... Sä oot syntynyt Venäjällä. Mä oon syntynyt Venäjän Karjalassa. Я попала в Финляндию так, что мне было 9 лет, как мы переехали с моей семьей сюда, в Эвиярви, кстати, первым. У меня бабушка родилась в Эвиярви, моя мамина мама. И потому в 90 году разрешено было переезжать те, которые, у которых родня в Финляндии, мы переехали потому обратно. Так что с тех пор я здесь живу. Из Эвиярви я уехала в Пьетарсаары, Якобстад, и там жила 17 лет. А 6 лет назад я сюда обратно переехала, в Эвиярви. Шведский язык у меня так, что я не говорю по-шведски, я все понимаю. И в магазине работала где-то 10 лет, так что я все понимаю. Но говорить, если совсем не надо, тогда лучше не буду говорить. Но у меня зато муж, который он шведскоязычный. Так что мы здесь говорим и по-шведски, если надо. Ну хоть скажи добро пожаловать. Välkommen. På svenska. No. Вот, в принципе, еще одна хорошая веха в геологическом портрете озера Эвиярви. Это река Ахтаванйоки, по которому озеро стекает вниз и продолжает движение туда, дальше, вниз, к Пьетарсаари. И долгое время это была основной транспортной артерией оттуда, с берега Ботнического моря, вверх по реке сюда, в Эвиярви и дальше выше уже в Лапа-Ярви. Именно вот по этой транспортной артерии сплавлялся лес вниз. Здесь, в этом месте, можно было некоторое время назад наблюдать сплав леса, который был, безусловно, я думаю, был очень интересным, завораживающим зрелищем. И если приглядеться, вот там, за моей спиной, ярко выраженный порог. Дело в том, что здесь была мельница, лесопилка, и реку преграждала плотина. Но сейчас оно все разобрано. И для рыбы снова открыт маршрут наверх, в озеро,
для нереста. Чего нельзя сказать о промежутке между Эви-Ярви и Лапа-Ярви и реке Вяли-Йоки, которую перегораживают абсолютно непроходимые для рыбы плотины. А вот, друзья, что я люблю на самом деле. Смотрите, здесь собраны вот прямо на этом пятачке в музее, который местный житель сам начал собирать и который теперь продолжается. И тут много, очень много всяких предметов, которые мы сегодня не успеем снять, но просто немножко обзор. А это 4 избушки на курьих ножках. Ну, реально, как в фильме. Баба-Яга в такой жила. Ну, реально же, маленькая, одна дверь, нет окон. Да, даже печки там нет, я не знаю, как они там отапливали, может быть, по-черному какой-то очаг был. И самое удивительное для меня, что вот в парочке из них даже 2 этажа, ну там на 2-м этаже, наверное, вообще нельзя находиться, но, то есть полный рост, хотя, может быть, у них рост был маленький, но можно хранить продукты. Там вот вверху духовое такое окно, и туда что-то закидывать от мышей, например, вполне возможно. Очень маленькие помещения, но что меня радует, ну, смотрите, как вот, чтобы вы просто поняли размеры людей прошлого, вот это вот входная дверь. Я вот сейчас сел на четвереньки, только так я сюда могу проникнуть. И здесь, смотрите, ох, наверное, вы не увидите. Сейчас сделаю посветлей. Здесь кровать. Маленькая деревянная, какое-то веретено, ну, то есть придильный такой, даже столик с маленьким стульчиком. Вот. И вот здесь чердака нет, не предусмотрен. А в другом доме есть, и даже лесенка туда. Morjesta, mun nimi on Henry Haka. Mä oon täällä Vaivamin henkilökunnassa Ruurikkalassa ja mä autan oikeastaan kaikessa, missä tarvitaan. Mä oon syntynyt Helsingissä 89 ja mä en oo kyllä Helsingissä päivääkään asunut. Äiti käy vaan synnyttämässä siellä ja mä oon asunut 16 vuotta Keravalla. Ja sitten kun mä olin 16, niin muutettiin Kaustiselle. Ja siellä mä oon pääasiassa nyt sitten asunut ja Alajärvellä opiskelin puutarhuriksi. Ja sit on asunut Kokkolassa välillä ja Vetelissä ja sillä tavalla Jumala on johdattanut eri paikkoihin ja kasvattanut mua hänen tuntemisessaan. Slava Bogu, halleluja. No tää Vaivamo on tällainen yhteiskristillinen lähetysjärjestö, jonka Loren Cunningham perusti. Ja se on siitä sitten laajentunut tosi nopeasti, niin kuin todella isoksi lähetysjärjestöksi. Ja tietenkin, koska me ollaan lähetysjärjestö, niin me viedään ilosanomaa eteenpäin ihmisille kaikilla tavoilla. Ja Roope Laukkonen on tämän Evijärven Ruurikkalan keskuksen johtaja. No, lähetystyö on sitä, että me kerrotaan Jeesuksesta toisille ihmisille. Eli meidät on lähetetty kertomaan ihmisille ilosanomaan Jeesuksesta siitä, että hän on pelastanut meidät. Ja itse asiassa hän on sovittanut jokaisen ihmisen synnit. Eli kun me kerrotaan sitä, niin me kerrotaan sanoin ja teoin ja viedään ihmisille ilosanomaa, että ne vois tulla uskoon Jeesukseen Kristukseen. No, pääasiassa täällä ei järjestä majoitusta, mutta mahdollisuuksien mukaan sekin järjestyy, mutta Roopeen pitää olla yhteydessä, että on tämän lähetysjärjestön niin kuin, tämä palvelee niin kuin ensisijaisesti lähetysjärjestönä sitä, että ihmiset oppisivat tuntemaan Jumalan, mutta järjestää majoitustakin, mutta ei pääasiallisesti.
Usiväylän Jorma ja mun vanhin veli Jussi niin oli samalla luokalla koulussa, kansakoulussa ja lapsuuden ystäviä. Mäkin tunsin Usiväylän sisarussarjan ja oltiin paljon yhdessä tekemisissä. En asu nykyään Evijärvellä. Täällä on mulla semmoinen kesävietto tai meidän perheellä niin sisaruksilla niin semmoinen kesäviettopaikka. Siellä kokoonnutaan aina yleensä kesäaikana. Muuten asusta Jyväskylässä. Me lähdettiin vaimon kanssa tämmöiselle Evijärvi-kierrokselle ja käytiin katsomassa tuossa Välijoella sitä uittomieskämppää ja nyt ajettiin sitten käytiin tuolla nuorisoseuralla ja urheilukentällä ja sitten oltiin pyörillä olla liikkeen, otettiin pyörät mukaan ja sitten ajateltiin, että käydään vielä tällä lintutornilla katsomassa. Tämä on hieno paikka. Täältä näkyy hienosti tämä Valmosanneva ja tämä Evijärven Kortteinen Lahti. Olen mä käynyt täällä aikaisemmin joskus, mutta siitä on vuosia aikaa. Mutta joka vuosi tulee kyllä Evijärvellä käytyä. No, lähinnä tuolla Nälkälahdessa niin on lokkeja, hirveä määrä lokkeja. Että en tiedä mikä. Nyt justiin vasta tultiin, että en ole vielä kerennyt perehtymään tähän muuhun linnustoon. Mutta ainakin mä oon kuullut, että täällä pitäisi olla tämmöinen kalasääksen pesäkin, että en tiedä näkyykö se tähän lintutornille. Ja mä oon ymmärtänyt, että Evijärvellä on aika tämmöinen rikas lintukulttuuri, että täällä on paljon lintuja ja täällä tulee ympäri maatakin käy lintupongareita, jotakin harvinaisia lintuja katsomassa. Mutta itse en harrasta kauheasti sitä.